paikkoja tuossa, kun minne tuossa kuvissa on puhetta. Eli minä niin lähdin tuonne Savotalle Kristiinehamista. Se on täällä. Sieltä lasettelin tulemaan. Hynkät, täällä on se yksi taukokuva. Täältä puottelin tulemaan. Oliko Markkaryyni alapuolelta käänsi Häsleholmin kautta ihan Kristianstadiin ja sieltä Sölvesporin. Täällä meillä oli se hallipaikka, missä piettiin vehkeet. Mörrumin tehas oli täällä Karshamissa. Oliko se tuossa? Taitaa olla tuossa, koska joo, Mörrum. Siinä oli Mörrumin tehas. Sitten on täällä on Longasöön saha täällä. Eli vähän hahmotetaan Tullon Kalmari. Longasöön saha ja Big Smallan saha oli löydänköhän minä tästä jostain. Kuttamoola. Sattuuko se silmä? Tuolla. Siellä oli Tingsryydi. Täällä välillä sattui se yksi rengas hässäkkä sen virolaisen kanssa tässä. Oliko se tämmöinen Dongepo ja Raavemoolan välillä. Tuossa oli hyvä ruokapaikka. Sitten sai ihan kotiin ruokaa. No niin. Katkesi, kun mulla piti tuossa kahta. Joo, täällä oli se virolaisten, jos meni se, tai virolaisella meni se minun lokaasu ja rauta tankista läpi, jossa tällä välillä. Tuossa on Tingsryydi. Missä se oli se Oospy. Se on tännepänä tuolla. Tuolla on Ronnepyystä. Oospy, eli mistä ensimmäisen kuorman otin siellä. Tuolla on Oospy. Eli tuolla oli se Longasöön saha ja Oospy oli täällä. Se oli jossa täällä ne ensimmäiset puut, mitä ajoi ensimmäiset kuormat. Siitä vaan laseteltiin tulemaan. Täällä se, jossa oli se, oliko se täällä jossa, niin se Ikean omistaja kotikylä täällä. Eikö tuolla Älmhundissa? Joo, anteeksi. Oospystä tultiin ja tuosta mentiin ja täältä ajettiin näin, kyllä. Anteeksi maalaisuus. Älmhund ihan, täältähän se on Ikean mies lähtöisin. Siinä on se Oospy, mikä on monesti mainittu. Häsleholmista ajettiin jonkun verran. Tuossa on se Kristianstadin, mistä on muutama peltokuva. Eteläisin paikka, minne minä olen purkanut kuorman, niin on Lund on tuossa, Eeslöy tuossa. Junaterminaali ajon kuusi tukkia sinne täältä Höri tästä jostain. Se on niin eteläisin paikka, mihin olen ajanut Ruotsissa puita. Siitä enää Malmöhön oppi. Ja Köpikseen sitten Kastrupin kentältähän minä lensin sitten Suomessa ja kävin lomilla silloin vielä. Oli osoite vielä Suomessa. Ja täällä on se yksi paastaadi, missä on yksi semmoinen kuusikossa, niin kaksi kutosilla tukkeilla on se kuva on tuosta. Tässä ajoin tässä Laaholmi, Skånes Vagerhultin alueella. Tästä otin joitakin niitä palluukuormia, mitä mainostin. En muista näitä paikkojen nimiä ulkoa, miljoonassa paikassa käynyt, niin näiltä seuvulta sain niitä palluukormia sinne Longasöön, sinne kauas. Täältä on jostain, näiltä seuvulta on niitä kaksikuutosia tukkikuvia. Ja sitten väärö buuatus. Missä se on väärä? Kungspakka, on mä väärä.
Eikö, onko se oikea pakka tuo? Kurt Russell väärä pakka. On ihan oikea pakka, joo. Ja siellä on. Se yksi tunnelikuva on tästä just. Semmoinen. Vähän niin kuin hahmottaa, että missä päin nämä on. On tullut tuota ajettua. Mulla oli niin kuin ajoalue tavallaan. Tuossa on Warperi, täällä on väärin. Tuo. Noin. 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 Sitten vähän tänne alaspäin tuosta noin. Ja tällä alueella oli lanssi ja puita, mitä ajosin. Vähän niin kuin hahmottaa, että missä sitä on kuleksittu ja maleksittu. Siitä koko ruutu. No joo, 2014 kuvia tässä taitaa pääasiassa olla. Eli silloin kun on tullut niin pysyvästi tänne Ruotsiin. Siinä on muutamia uudempia kuvia. Mutta. Niitä taitaa löytyä sitten, kunhan mä saan tuon toisen vanhan tietokoneen auki. Mä selvittelin jo kovan levy sitä irti, että hommata se. Mikä se on se telakka, mihin saapi kiinnittu kovaan levyyn, niin saapinut. Kovaa levyn kiinni, niin saavin bossilta ne kuvat. Eri läppärillä löytyy muutamia kymmeniä kuvia. Laitetaan mä nyt tähän vähän jakkoon. No siinä oli ohta melko lähellä tuulilasia, kun kuorma tei. Varsi meni tuosta tassusta läpi. Siinä on jossa etelässä on kuusi tukkia hakemassa hankintoja. Noitahan täällä on pikkusia kuorman ja kahden ja kolme ja neljän lansseja, niin tähän oli. Ei niitä muita ollutkaan. Ei sillä mitään 1500 motin lansseja ollut koskaan meillä ainakaan. Kööpenhamina on menossa lentokentälle. Niin nämä ei ole missään järjestyksessä sitten näitä tulee, miten sattuu tässä. Olisiko Christian Stadissa ehkä? Osbyssä loistava yökuva. Kamerat oli siihen aikaan, mitä oli. Mulla oli melko vanha kamera oli silloin, kun otin näitä kuvia. Jotta on tuusannut siinä, en muista mikään. Pikkusen on jesaria kääritty näkkiä työvallalla. Sölvesporissa meidän hallin pihalta, missä piettiin suomalainen hallinomistaja, oli kaikki metallihommat onnistu, kuten näkyy järreätä rauttaa putkia on tehty. Putkihommia tekivät CNC-sarvit oli ja jyrysimet. Letkut sai ja tietenkin hitsauspalavelut. Siinä on tukkia haettu jostakin. Säätran lanssi on, Säätran lappu on tullut. Ainut kerta, kun satoo lunta koko aikana. No tässä on vasta menossa sinne nuljessa tuon Sölvesporiin. Tämä oli jossa Lympyy. Lympyyn yläpuolella oli joku rastipaikka, niin siinä oli tauolla. Tämä on jostain Halmstadin läheltä tämä. Sölvesporin kämppä. Eka päivän kuvia tämä. Tässä oli joku sähkömuuntamo, mikä se on V-ottamo, mikä se en muista. Niin siinä oli, piti peruuttaa tältä tieltä. Tuonne. Olisiko nyt toinen tai kolmas kuorma? No tämä ei jostain Halmstadi, mikä se on, Falkenberg, kun siinä on kanssa. Jostain niiltä huuteilta. 2,6 metristä Grand Cupia, eli kuusi pikkutukkia. Siinä on ilmeisesti keräämässä pieniä eriä, kun kärry on alkanut tekemään kuormaa ensin tyhjällä autolla vettä. Tässä on uudempia 700 volovorisuuvehkeet. Oli tässä, vaihdettiin puuvehkeet siihen.
vähän vanteeseen verreksiä. 15 tonnin Epsiloni oli nosturina, kun se risuja ajettiin pääasiassa tuo. Tämä on just ne kahnia, mikä mulla viimeisimpänä oli. Se ettei ivehkeästi. No tämä on kanssa sitä etelästä. Tämmöisiä pikkusia määriä. Tämäkin on varmaan, että on menossa kahtomaan tuota kääntöpaikkaa tai jotta kävelemällä. Ei sillä aina tohtinut mennä ihan summan mutiikassa tien päähän asti. Todennäköisesti nuppipaikka on ollut tämä jostain maatilla. Silloin oli paljon semmoisia, että sinne kärryn kanssa sovit, kun ajat, että pankot oli eessä. Niin sinne sopi ajaamaan, että ne ei näihin räystäisiin ottanut kiinni. No, muista, oliko tämä lanssi semmoinen perä, että se joku oli vetikin tuota sitten jommankumman räystää sen veti tuosta palasiksi. En muista, joku semmoinen homma siinä on. Mörrymi on kuitukuormaa keräämässä ja jonkun suomalainen kärryn se musta kaatui siellä, mutta keneen. Se ettei ivehkeetä. No siinä on Longasön sahalta, Södrän oma saha. Pelkkää kuusi tukkia meni sinne, tai käyttäen. Hallissa vähän pimppivaloja siinä. Pesuhommaa. Ospyymarkkaryttien tien varresta, niin vanhan tien varteen hakkasivat tänne puita. Siinä oli ainut ykköslanssi, oli mikä mahtoi olla koko aikana. No siinä on taas kanien kuva. Siinä on tuosta oranssin valova apurungon kiinni. Tämä oli jääkiekko vaimennuksena tuossa. Parattu vaan reikäsi. Valokuvia. Haraldsback transportti, onko se Skooks transportti? Olisiko tulopäivän? Vähän näyttäisi, niin olisi tulla lankkuja, vielä henkilöauton lankut tulla kyyvissä. Pikkusen paarumin remonttia tulee myöhemmin tästä parempi kuva. Tässä on se talo, tuossa on huone yli tuossa. Tämä oli joku palluukorma, sai joltain ruotsalaiselta automieheltä, se sanoo tehtaalla, että ota lähtiessä. Tämä oli jossain Halmstadista vähän sisämaahan päin tämä peruutuspisto oli. Ihan asfalttitien varressa oli, piti peruuttaa väärälle puolelle tänne mehtään. Tai omalta puolelle sai peruuttaa sisälle mehtään, mutta mutka sitten tänne pinojen väliin väärälle puolelle peruuttaa, niin sai ottaa sieltä niitä paikallisten automiesten palluukormia. Joku kuva on, en tiedä mikä. Tämä on varmaan se ratasummia, kun on käynyt tekemässä, kun tämä rengasliikkeen pihalla. Tällä takapuolella se halli. Tässä oli iso hakeautoyrittäjä. Sillä oli ihan uudet Scaniat ja Volvot. Oli isoimmilla moottoreilla, mitä saisi. Siitä erikoinen hakeauto. No siinä Longasen sahan pihalla. Siellä oli muistaakseni semmoinen tyyli, että purettiin, niin seuraava, joka tuli purkamaan, niin nosti välipuuttuun. Ei valmiiksi ei nostettu. No Köpiksen kentältä ja no, siinä on kania taas. No siinä on se Volvo 700. MST Karvalaakeri oli perässä siinä. Me otin sitä kaksi pankkaa pois, kun ei niitä tarvinnut tulla. Tuolla missä aion, se oli 5800, kun se painoi tuon kärryn. Mörrumin tankkipaikka, tai nyt mitta-asema, tuolla on mittatelineet. Mittausko oli tehty auton mitta eteenpäin, tässä saat ottaa, tai tässä otettiin ketjut pois, ja saat samalla tankata Södrän omalla kortin. Ja tankattu polttoainemäärä, niin se väheni automaattisesti ulosmenon vaakalla, eli se antoi sen saman tyhjä painon kuin tässä ennen tankkausta. Näkyy oikein mittakuitissa, että miinus. Joku 300, josta tankkasit dieseliä, niin sillä luki miinus 270 kiloa sitten, kun saa dieseliä on vähän kevyempää kuin vesiini. No siinä on taas jotain hankintoja hakemassa. Siinä oli jämäkät ekstiläiset 12 tonni. E-sarjalaiset. Ei sujunut niinkö. Jotkut nimeltä mainitsematta. No siinä on taas joku peruutuspisto. Mörrumin kuittua todennäköisesti. Kärrymiseliin.
Visee linja muuta en käyttänytkin, eikä niitä kannata käyttääkin. Longasöö sahalla parutilla oli tankkipakka, sai tullessa tai lähtiessä tankata, riippui kummalla puolen tankki. Minä tankkasin tullessa, kun oli oikealla puolella. No, tämä on eka päivän kuvia. Tämä on, en muista missä on tämä. Juluma on tuo kuusikko, herranen aika. Tämäkin on uudempia kuvia. Scootsäärin tehtaalta Jeevilestä. Taas jottaa hankintoja hakemassa. Näyttäisikö tuo vähän niin kuin olisi kaatokoloja noissa puissa. Metsuripuita. Sunnuntaipäivä. Merrumissa niin piikkipaikalla. Sinne ei sanottu ne mittatelineen väliin aija ennen kuin ukot oli telineellä merkkiä näyttämässä. Vai oliko siinä liikennevalot? En muista. No, Ospyy markkarytti tien varresta viimeisiä hakemassa. Tämä on loppumaisilla näkyy tuolla missä. Tässä kanssa oli yhdellään. Minä kävin yhden kormaselta taiteilemassa, jo se tuli pois. Minä muistan, että tämä helvetti, se oli pehmyt tämä mettäpisto. Ei pitkä ollut, mutta minä siihen tavoin, että murusketta melko voimakkaasti. Saapi ajaa pois. Siinä on kanssa todennäköisesti jonnekin hankintalanssiin meno. Tässä on se aikaisempaa siihen rattaaseen räjähdykseen. Niin meni lokasuojan rauta poikki, kun pinta lähti irti. No, sehän lenti tielle se rauta sitten. Perässä tuli virolainen puoliperävaunu ja se ajoi sen rauvan yli. No, se tuli minun kanssa samalle pysäkille sitten. Siinä minun perään, kun minä pysäin. Niin se virolainen tuli siihen ja minä ottaa sieltä valluun autosta. Niin sillä oli eturenkaan alta idimesti, niin mennyt se minun lokasuojan rauta ja noussut pystyyn rattaan alta. Ja kun se heti oli tankki eturenkaan takapuolella siinä puolikkaassa, niin tankin alanurkasta läpi se rauta ja dieselit pihaa. Se hanskoja survoi siihen reikä, että ei tyhjäksi valu se tankki. Ja minä kävin kirveellä puutapi veisti sitten, kävin siitä pajukosta hakemassa semmoisen sopivan kokoisen pätkän, jotta mitä ei ollut puuta, en muista. En olisiko joku haapa tai joku semmoinen. Siitä veisteli semmoisen kiilajin. Vaan kirveellä pieksettiin sitten ja hanskoja väliin. Melko hyvin se rupesi pitämään. Ei siitä paljon tippunut. Mä varmaan 15 minuuttia seisottiin siinä, niin se ei juuri tiputtanut yhtään ennen dieseliä siihen. Palokunnan se tilasi siihen kuitenkin se virallaan. Imivät ne dieselit sieltä tieltä, kun sitä oli varmaan 200 metriä siinä tiellä sitä dieseliä, kun se tuli siihen pysäkille. Tämä oli väärän tehtävä. Södrasel väärä. Eli se on tuolla Varperin ja Göteborgin välissä merenrannassa. Mittamiehille tuonne ylös antoi kuormakartan, ne mittasivat kuorman. Ja sitten kun ne mittas valmis, niin tänne listaan tuli sitten oma numero. Eli sillä kohtaa, missä se otettiin sitä mittausta, niin tähän kun tuossa on minun numero, niin tuota numero kun tuli taulu, niin saa lähteä ajamaan purkkuun. No, siinä on jo, että eikö tuolla Köpiksen kentällä on lomaa fiiliksissä Kasperi ja Näkki. Olikohan tämä Kööpenhaminasta, niin se taitaa tämä kanssa. No, uudempi ja Scootsääristä kuvaa. Ja no, tässä on Merrumi varmaan sama kuin aikaisempi purkupaikka tai mittapaikka. Todennäköisesti joku Britkestä on, mikään muu rengas ei tule hajia. Siinä on taas Volvoja. No, siinä on Longasöön sahalta ja hallin pihalta. Kärryn muistaakseni jätin jonnekin, kun se oli aika täynnä tuo piha. Tuli nupilla tuohon. No, siinä on 2,6 Grand Cupeja. Pojat kävi hakkeen täältä muistaakseni. En muista kukaan se kävi hakkeen postelta pois, että siellä on tukkivat, että sinä saa niitä kärryn mahtumaan sieltä. Hyvinhän nuo mahtuu, kun laittoi pohjalle kolmen nippuun. Jää vähän vaijaksi. Siinä on se hallin isäntä, niin trukilla vettää jotta kärryä remonttiin. Pimppi valohommia. Taas olla Longasöön sahan portille. Olikohan se, että olin nukkumassa tuossa, että se on aamulla heräillyt tuosta.
Siinä on merrumi se tankki homma. Jos on mittari, se oli kortti, ihan veetti oman korttiin. Kortti, ja sitten piti koodi laittaa. Siinä oliko se, että riittikö se pelkästään joku numerosarjan laittaa, se en muista. No siinä on merrumin purkupakki, täältä tullaan mitasta pois. Tuo, jos sulla oli vaikka havua, oli koko kormu, mutta vaikka puoli nippua koivua oli kyytissä, niin jos vaikka etunipun päällä oli koivua, se puoli nippua, niin se piti purkaa itsellä nosturille näihin häkkeihin. Se oli jännä homma, ne ei kurottajalla alkanut niin kuin ottamaan sitä puolikasta nippua. No siinä on ekaa päivän kuvia. Taas kerätään, jotta varmaan useamman paikan kerran on ollut, kun auto on vielä tyhjänä. Siinä on taas niitä 2 kuutosia. Tämä on Varperin yläpuolta vähän ennen väärää. Muistaakseni tämä se tosi tunnelin jälkeen kääntyy sinne väärään, se menee tulta sinne tehtaan. Siinä on taas Longasen sahalta pöydän vieressä. Se on ainut paikka Ruotsissa, missä on minä joutunut purkamaan pöydälle. Vaikka on 10 eri sahalla käynyt, niin se on ainut saha, missä on itse pitänyt purkaa pöydälle. Tämä on Hallstaviikista ja Holmenin ajoa. Valohommia. En tiedä, jostain Värmlandista tämä muistaakseni on lunta. Hanginnan loppuja näkyy ja on sillä vielä pikkusen tuonne jäänyt. Siinä oli joku monumentti, tuo edellisen kuvan hommat, niin tultiin täältä tähän asfalttitielle sitten. Siinä oli risteeksi tuommoinen kivi ja palokupyörä. Kööpenhaminasta ja tämä on jostain Kristianstadista, olisiko maalis-huhtikuun vaihetta. Tämä on kanssa jostain sieltä länsirannikolta. Saakeliin sakkiat, ihan synkät metät olisi. Tämä oli muistaakseni ihan, no pilvinen päivä, mutta keskellä päivä on otettu kuvattu. No siinä on taas kerätty jotta, kun on tuommoinen sekaisikin kuori. Siinä on taukohommia 9 tuntista. Siinä oli myös yhdenlainen peruutuspisto tuossa. Tai se pisto, mutta tie muistaakseni, että se peruutettiin. Satanan pehmyt oli tuotu. Hallstaviikista junaterminaalin 6 tukkia. Taas Södran hommia, joku nujupaikkahan se varmaan on. Tämä oli ihan ykköspaikka tämä, mistä ajettiin. Tuo oli Ospyn ihan kylän kuttas. Siinä on lähdetty jalakaatumaan, kun vissiin ei ole uskottu karttaa, että siellä on puita tuolla. Tämä oli muistaakseni, sieltä ajettiin sen maatilan läpi. Siinä oli tehty kääntöpaikka ennen pinoja ja piti peruuttaa tuonne pinojen välillä. Siellä on kato ylisuuret, ne on matolla sahattu, niin siellä on ei ole laippa mennyt vissiin läpi, niin jäi juuren niskoja, niin ne on moottorisahalla sitten sahanneet. Ne on ajokoneen mies jättää semmoiset puut niin ylipitkäksi näistä pinnoista. Niin siellä käyvät sitten metsurit niin sahaamassa noihin pinnoihin. Tämähän muuten on täältä päin purettu tämä. Niin kaikki nämä ylisuuret, mihin jäänyt juuren niskat, niin ne on vejetty niin yli tuolta pinosta. Helppo metsurilla sahata ne poikki. En muista mistä tämä. Tuolla oli melkoinen... Eikö tämä ole siitä joo? Halmstadin kuppesta tämä oli. Mikä he mentiin sinne? Baastadi, kun se oli siinä kylään. Jumalaton soramäki oli siellä se. Muutaman kerran pysähtyikin mulla siihen, kun se oli suora ja leveä, niin kun lasketteli aina alas, se otti uudestaan vauhtia, kyllä se sieltä nousi. Piksumolla sahalta 2 kuutosia purkamassa ja siinä Longasen kuorma on näkynyt nupissa. Ne oli vierekkäin se Longasen ja Piksumolla, niin se pystyi viemään niin sekakuorma. Tämä oli 15 kilometriä suunnilleen väliin, mutta pystyi, niin kuin, siinä ei lenkkiä tullut, vaikka joutui jakamaan. Meidän talon uima-alla ei uskoisi, että tuommoisessa kunnossa uima-alla hyvä. Eipä se, kun se oli vanha talo. Ei pietty mitään poolbardeja. Mörrumissa ruotsalaisella pyökkikuorma päällä. 60 tonnia kokonaispaino. Minäkin ajoin muutaman kuorman noita. Semmoisia, että
Grippenin kouralla, mikä se 40 mulla oli siinä, niin sen koko sitten just se saa pysymään kourassa ne puut 3 metriä, niin 1600 kiloa paino kappale. Niitä ei paljon tarvinnut laittaa kyytti. Tätä asiassa hankintoja hakemassa. Kiviaita tuttuun tappaan ja sisäkurvissa on jotta tulla. Onko toi joku hiekkakasa, mikä tulee? No siinä on maalattu kääntöhommissa. No tässä osa saattaa olla samoja kuvia, kun minä monesta eri valikosta näitä vaan kopioin näitä kuvia, niin näitä on saattanut tulla. Tai monesta eri kansiosta kopioin. No siinä on varmaan ihailtu yöllä yötauolla valoja. Taas on 2 kuutosia. Taas on sama kuin linnut repii näitä pinolappuja tuolla, kun ihmeteltiin, että kun ne kaikki saatana lähtee irti. Tai kaikki, mutta osa aikana oli semmoisia riekalaisina sitten. Mä sanoin ihan hieman, että ne linnut syö. Yksi mettäomistaja kerran sanoo sitten, että se linnut niitä reppii. Tämä on ensimmäinen kuorma, minkä on sähköohjatulla autonosturilla tehnyt. Tunti meni muistaakseni, kun tein kuorma. No siinä hitsataan se, mikä oli ihan alussa se kuva. Tässä se hallinomistaja, se Pasi. Se on hitsannut jo tassuun kiinni tuon varhain. No tässä on sitten se kania, mikä tulee varmaan myöhemmin, kun minä saan tuon kovaa levytöntä kuitenkin. Siinä ollaan tauolla jossain. Valohommia, taas valohommia. No tämä on myös kuutsääristä. Tämä on. Tässä on keräilykuorma näkyy oleva. Havua ja koivua on vähän tulla päällä. Siellä ei tarvitse välipuita. Ne otti, lähti mitä lähti. Ja taas seuraa hommia. Kämppä eri kantilta. No siihenkö ne loppu. Pitää saa yrittää saada se tuo kovan levy luettua. Mulla on hommata se telakka, että saa tuota ulkoiseksi kovan levyksi tähän tietokoneeseen. Siinä on varmasti, minä luulen, että 10 000, 12 000 valokuvaa. Tässä oli muutama 1000 valokuvaa tuossa entisellä tietokoneella kanssa, mistä nämä kuvat löysin. Katsotaan vaan, minkälainen pätkä tästä tulee.